Moikka ja tervetuloa uuden pelivideon pariin! Tänään tosiaankin ihan sikapitkästä aikaa mä kuvaan teille pelivideota ja tänään pelataan Star Stablea. Mä en pelannut tätä vuoteen ja mä oon kuullut, että muun muassa noi ihmishahmot on saanut uuden ulkomuodon, eli ne on muuttunut. Ja kun mä en ole vuoteen pelannut ja mulla on elinikäinen Star Rider, niin mulla on joka viikonloppu kertynyt ihan sikana rahaa, ja mä en ole käyttänyt sitä, joten tässä videossa me ostetaan koko rahalla hevosia ja katsotaan kuinka monta heppaa mä saan ostettua. Ja kysyin Instagramissa, että mitä hevosia mun pitäisi ostaa, niin mä ostan niitä, mitä ehdotettiin eniten. Ja yksi niistä oli ainakin Suomen hevonen. Sitä ehdotettiin varmasti niin kuin ihan eniten kaikista. Ja jos tässä alkaa kuulumaan jossain kohtaa kauheita hurinaa, niin se johtuu siitä, että mun tietokone käy aika kovilla, kun se pyörittää tuota peliä, koska toi peli on tosi iso peli. Niin mun tietokone on varmaan ihan niinku räjähdyspisteessä, kun mä pelaan, niin se saattaa pitää meteliä. Mutta ei kai tässä muuta, lähdetään pelaamaan ja katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, nyt ollaan aloittamassa täällä Sepon farmi vai Sepon tila. Ja mun talli siis sijaitsee täällä Sepon tilalla. Ja mun ukkelin nimi on Ariana Beachheart, koska mun yksi lempiartisti on Ariana Grande. Mut joo, täällä mennään. Ja mä ajattelin ekaksi, kun mä en sitä pelannut pitkän aikaan. Hei Aini, nyt katsotaan minkä näköinen toi mun ukkeli on. Mä laitan nopeasti vähän ääntä lisää. Mut niin. Joku sanoi, että nää on muuttunut ihan järkyttävän näköisiksi. Mä en uskalla. Nyt katsotaan miltä se näyttää. No siis ei toi edes ole pahan näköinen. Ootakaa, mä en saa zoomattua. Mut siis eihän toi oo pahan näköinen toi ukkeli. Mun mielestä ei ole yhtään pahan näköinen. Mä muistan silloin, mä viimeksi ostin itellen ruskeat hiukset. Mulla oli mustat hiukset, mutta noi ruskeat on niinku mun väriset. Mut siis mun mielestä toi ukkeli ei nyt näytä yhtään pahalta. Mä jotenkin odotin ihan jotain järkyttävää, mutta mun mielestä toi ei siis oo yhtään pahan näköinen. Ja tässä on mun heppa Cash. Se on nyt, mä en tiedä, se on aika surullisena varmaan. Tääkin on muuttunut. Ei täällä ennen ollut tämmöstä. Mistä mä näen, että kuinka niin iloinen tää mun hevonen on? Näekö mä sen jostain? No, anna mun nousta nyt ratsajalta. Saan mä hoidettua. Ihan sama, ei hoideta mun hevosta. Mutta tää on siis varmaan niinku ihan surusimmillaan ja hitaimmillaan, koska mä en oo vuoteen käynyt hoitamassa näitä hevosia. Joten yksi juttu, mitä vois tehdä, on se, että niinku menis tähän ja hakis tälle hevoselle niinku iloisuutta. Mutta jos mä ostan ihan uuden hevosen, niin eks niille muut? Niillä on niinku automaattisesti se kaikkein niinku paras tilanne. Sitten mennään itse ostamaan mulle heti nyt yksi hevonen. Ja Suomen hevosia kuulemma myydään Laaksolassa. Joten mennään Cashin kanssa traileriin. Ja tässä ei itseasiassa näy nytten. Mikä se oli? Oliko se kuusi Laakso vai Laaksola? Mennään kuusi Laaksola, olisiko? Joo. Täällä taitaa olla jotain. Eikö tää on... Et varmaan osta nyt yhtään mitään. Onks nää nää näyttää ehkä vähän suokeilta. Onks tää suokki? On! Nyt löydettiin Suomen hevoset. Katon mikä otettais. Mä mietin, minkä värisiä hevosia mulla on jo. Mulla on aika lailla kaiken värisiä hevosia. Mun yksi Haflinger on aika lailla tämän värinen. Joten... Oi, tää on aika nätti. Harvat suokit on kyllä näin vaaleita. Tai en ole itse törmännyt. Okei, ei tänä, ei. Toi on niin kiva. Tää sopii ehkä enemmän jollekin Lipitsalle, tää väritys. Tää on kyllä aika itse asiassa nätti. Otan. Tää on kyllä vähän ehkä niin klassisempi suokki. Tää on tää väri mieluummin. Noin. Kyllä. Nyt ostetaan hevonen. Tarvitaanko mulla tuon puhelimen itse asiassa lataukseen jossain kohtaa? Moi, onpa se nätti. Menenkö ratsastaa sillä heti? Mut sit lähtee ne kaikki varusteet. Eikö se niin mene? Okei, ei. Me ei nyt vielä ota tätä heti alle, vaan me nyt ostetaan ekaksi kaikki hevoset, mitä mä tuolla rahalla saan. Ja sitten vasta vaihdetaan hevonen. Mä oon nyt Cashilla ja... Okei, nyt mä oon ostanut ton suokin. Ja sitten yksi, mitä suositettiin myös ihan sikana, on Dartmoorin poni. Se oli vissiin niinku
Mä en tiedä, onko se kovin uusi. En ole vuoteen täällä käynyt, en I have no idea. Onpa tää kallis. Hyi hitsit. Hyi hitsi, kuinka paljon mulla sitä rahaa on? No niin, mulla on 5500 vielä. Ei ku 5400. Darth Maulin pari, sä oot kallis. Sä oot oikeesti aika kallis. Mut Tennessee Walkerit oli jossain myynnissä. Ei pysähdy tähän. Ei, oottakaa yhtäkkiä. Täällä oli joku... Täällä oli näitä. Sitten... Kettu mut aika sopää. Niin siellä oli siellä Moorlandi. Kiertävät markkinat Jorvikiin viikon ajaksi. Tää oli siellä Moorlandissa joku tommoset. Suomen hevonen Tennessee Walker, Kotlannin poni, Pasofino. Okei, me mennään sinne. Missä se oli? Se oli kyllä Moorlandissa, joten lähdetään Moorlandiin. Markkina. Täällä on aika paljon... Okei, Tennessee Walker. 570. Okei, tämmönen ostetaan, koska tää on aika... Onpa ihanan värinen. Ihan kuin tossa olisi jotain tähtiä. Ei. Okei, se on joko tää. Mut tää näyttää vähän cashilta. Tää on vähän saman värinen kuin cash. Vähän vaaleempi. Tää olisi ainakin erilainen. No, miltä se harja näyttäis? Koska noitten harja... Ihan ei. Ei. Mistä se on näin kauheat valinkoilla? Osta. Nyt mä oon ostanut hevosen. Taas. Moi. Ihana. Lähetä talliin. Nyt mä oon ostanut sitten 2 hevosta vai? Okei, en mä tästä halua ostaa enää mitään. Mä haluan nyt tota... Minkä mä voisin nyt ostaa? Missäs vois olla sitten hevosin myynnissä? Missä on näitä tota... Mä haluan sen issikan. Missä niitä issikoit myydään? Miten, onks tää Klydes täällä? Ihan satana. Tää on Klaran rotunen. Oh my god. Oh, tää on ihan Klaran näkönen. Tää on ihan Klaran näkönen. Vähän jos olisi vielä tummemmat noi laikut. Niin taisi ihan Klaran näkönen. Ehkä mä ostan tämmösen. Ehkä mä ostan. Mitäs sanotte? Tää on kyllä ihan sikakiva. Millaiset nää tän liikkeet on? Oi, tää on ihana, mä ostan tän. Katsotaan vielä harja. Clover on melkein kuin Clara. Mitä on Clover? Moi, nyt meillä on Clara. Klydestelän hevonen. Mä en nyt tiedä tosta harjasta, oliko se sittenkään ihan vuorostit. Okei. Nyt lähdetään etsiä niitä issikoita. Tulis täällä kiva musa? Joo, muista, että täällä tulee kiva musa. Musaa lisää ääntä. Eiku mistä mä saan ääniä? Oho. Ei nää oo issikoita. Mä ostin tästä yhden. Mulla on tämän värinen heppa. Tuo. Missä issikoita myydään? Täältä Kotlannin poja. Ihania söpöjä, mut en halua teitä, kun mä haluan sen istikaan. Tää on tämmöstä skotlantilaista musiikkaa, tai irlantilaista tai kotlantilaista. Onks Kotlanti maa? Mitä Kotlantia on? Mistä sais ostettu iskan? Vastaa please, Pauliina, vastaa mulle. Please vastaa. Please, on niin kiltti. Pintassa yksi ja loput Eponas. Okei, kiitti. Mä en pääs Eponaa vielä.
niin... Okei, tää on kyllä aika kiva. Mut ois kiva, että ois semmonen joku eri värinen. Tää on ihan sikakallis. Okei, nyt me ostetaan se ihan sama. Niin me ostettiin se. Lähetä talliin. Kuinka monta hevosta mä olin ostanut? Mä oon ostanut ne 4 hevosta vai? Tää on kyllä aika kiva itse asiassa. Tää ei maksa kuin 750. Tää on oikeastaan aika sikakivan näköinen. Oi, kun sä oot nätti. Lähetä talliin. Wow. Cash. Mene pois. Sä jäät nyt siihen, mä en näy tänne. Tämän selkää, noin, noin. Mä menin globaaliin kauppaan. Mä ostan täältä joku uudet, niinku... Mä haluan uudet housut, vaan ihan sama saaks niistä mitään lisää, mutta mä haluan vaan ostaa uudet pöksyt, mitkä mätsää tohon mun takkiin. Ei, mulla on tämmönen kisaluukki, niin kyllä siihen pitää ostaa kisakengät. Noi. Mä en tiedä, nyt mä ostan kuitenkin Dark Morin Pony. Kyllä mä haluan ehkä tänne, mulla tulee tästä mieleen. Niin kuin Dark Morin Pony. Ja sitten... Oi, ihana tää polkkaharja. Ehkä se ei nyt ihan polkkaharja kuitenkaan oo. Tää on näyttänyt sut kisaponilta. Me ostetaan tää. Ja tää on ori, semmonen oikein... Semmonen nuori ori. Ja sen nimi on Pirate, eli mikä tää on? Merirosvo. Nyt ostetaan. Kyllä. Nyt mä oon ostanut 6 hevosta, eiks onkin? Ihana. Okei, ja missä se kisa-aikataulut meni? Meniks mä ohi? Mitä kello on? Kisatyyli just loppu. Porukka juoksee sinne. Joo, ne on tossa maaliviivalla. Ei, mä en kerenny. Oi kakka. Okei, nyt mennään takas Sepon farmille. Ja mennään yhteen kisaan. Koska mä haluan tälle hevoselle vähän nopeutta ennen, sit tää olisi vaikka kakkoslevulla tai jotain. Auhti. Noniin, sit mennään hakemaan tälle hevoselle isompi levu, koska mä en jatkaa niin hidas. Noniin. Growinkin kohdalla, että korota hevosen tasoa. Mut se ei, mä en tajunnut, että sit pitää erikseen painaa. No niin, Cash. Korota hevosen tasoa. Nyt se on 8 tasolla. Okei. Okay. Nice. Nyt Cash sä oot isommalla levelillä. Mut sori, mä menen ratsastaan nytten. Mun suokilla kylläkin. Hei, missä seuraavat kisat on? 9:ltä. Häh? Ai nää tulee, tässä tulee 20-30 kisa. 6 Laaksonen mestaruuskisa. Okei, nyt mennään. Mennään 6 Laaksoon. Mennään tän hevosen kaa kisoihin, vaikka mä en tän hevosen kaa varmastikaan tuu voittamaan tai olemaan ees niinku. Mä varmaan hävin tän hevosen kaa. No niin, pidin pienen tauon tuossa. Odotin, että nää kisat alkaa. Ja nytten on tässä pian alkamassa tämä 6-kisa. Mä kävin vetämässä pari pientä kisaa, niin nyt tämä hevonen on 4-tasolla, mutta edelleenkin ei ole niin nopea kuin noi kaikki muut, joten luultavastikaan en tule olemaan hirveän vahvoilla tässä kisassa, mutta no, se ei haittaa. Nyt vaan pidetään hauskaa. Ai, eikö tuo saanut osua tuohon ihmiseen? Mitä hitsiä? Mä en tajunnut. Et siinä ihmisen menee tommonen rinkula tossa ympärillä, että siihen ei saisi osua. Mä en todellakaan tiennyt. No, nytpähän tiedän.
Ja jos mä odottaa tämän minuutin, tää on mun mielestä niin tyhmä, että tässä joutuu odottaa tämän minan. Mä en ollut vikaa, oh my god. Oh my god, mä en ollut vikaa. Oikeesti, mä en ollut vikaa. Nyt mennään takas mun omaan talliin. Tää oli hyvä kisa ja... Tähän on hyvä lopettaa tää video. Mennään vielä katsomaan mun kaikki uudet hevoset läpi. Ostis mä niitä 5 vai 6? Eli uudet hevoset on ainakin täällä on Sugar Kiss, eli tää issikka. Siinä, mä en nyt oikein tiedä, mä olisin ehkä halunnut joku eri väri se issikka, mutta kun mä en nyt sinne Eponiin, oliks se Eponi? Epona, niin mä en tiedä milloin mä tuun sinne pääsemään. Niin, siinä on nyt toi issikka. Sitten ostin Falconin, tää Appaloosa. Hän on nätti. Sitten siinä on 2. Sitten tässä on 3. Ei, en mä tätä ostanut. Ei, nyt meni väärin. 3 on tässä. Brave oli vanha, mutta tämä on uusi. Clover Lady, tämä Clydespelle. Siinä on 3. Sitten 4. heppa on tässä, eli Royal. Sitten 5. eli tämä suokki, Sweet Candy. Ja 6. on täällä laitumella, eli tää Dartmoorin poni. Miksi nää menee tälleen? Miksi tossa ei näy, että siellä on tota... Ei mut aah, niinku mä oon ratsastamassa sillä just nyt varmaan. Eiku mitä? Miksi on tyhjä? Laitaan Pirate sinne ja... nyt on molemmat siellä. Jasso. No, mä menen kuitenkin nyt tää suoki selkään. Ja siinä oli mun kaikki 6 uutta hevosta. Joo, kuinka paljon mulla jäi rahaa? Mulla jäi 1300 rahaa. Ihan hyvä. Mut tietysti mä voisin ostaa kyllä nyt vielä tähän loppuun. Mä voisin ostaa jonkun lemmikin. Mä oon aika sikasötöjä. Lemmikki. Ruusupuska. Okei. Mut nää on ihan sikasöpöjä. Moi että, mä haun kissan, koska mä rakastan kissoja. Voi, on se aika söpö. Voi, kuinka se on söpö, kattokaa sitä. Voi, kuinka se on niin suloinen. Okei, lopeta Venny nyt, kiitos, hei. No niin, mutta tähän voitaisiin lopettaa nyt tämä video. Toivottavasti pidit tästä videosta ja kommentoikaa minkälaisia Star Stable-videoita haluaisitte jatkossa, että mitä mun pitäisi tehdä, koska mä en oikeasti ole niin kuin mikä maailman paras tuossa pelissä, joten ne vinkit otetaan vastaan ja ideoita, apua ja kaikkea. Ja jos joku on katsonut vielä tänne asti tätä videota, niin mä haluan tähän loppuun vielä sanoa sen, että mulla on Meet & Greet ensi viikonloppuna 14.10. lauantaina leluliike Casagrandella kauppakeskus Myllyn liikkeessä Raisiossa, eli ihan Turun lähellä. Joten jos asut siellä päin, niin tuu moikkaamaan, koska tää tilaisuus on täysin ilmainen. Mutta eikä mulla muuta, me nähdään ensi videon parissa ja joo, toivottavasti piditte videosta ja me nähdään silloin. Moikka!